Tuomme sopivan tuen oikeaan aikaan osaksi arjen elämää on tämän nyt alkavan teeman kattolause. Ja me aloitamme erityispalveluista, erityispalvelut lähelle lapsia ja nuoria. Mitä se käytännössä, konkretiassa tarkoittaa? Tervetuloa tänne lavalle sosiaalineuvos Marjo Malja STM:stä ja erityisasiantuntija Pälvi Kaukonen THL:stä. No niin, hei vaan teille. Jos haluatte, voitte tulla vaikka tännekin tai olla siinä ihan missä vaan kotosalta tuntuu. Pari kysymystä molemmille tästä erityispalvelut lähelle lapsia ja nuoria. Ja kaikkia kiinnostaa se, että miten tämä on käytännössä toteutettu. Aloitetaan lastensuojelusta. Marjo, miten sitä on uudistettu? Joo, kiitos. Mä ajattelin, että tästä on ehkä helpompi puhua. Niin, lastensuojelun sisältöä on uudistettu laajasti. Toisaaltaan tässä aamupäivässä on ollut puhetta jo siitä systeemisestä mallista, ja se toki on ollut lastensuojelun kannalta keskeinen. Toki on erotettava se, että lastensuojelun toimintamallina systeemisyys tarkoittaa tiettyä asiaa ja sitten laajemminkin toista. Mutta tuon lastensuojelun uuden mallin mukaisesti on meillä ollut pilotointeja ympäri Suomea. Siis mehän olemme olleet tuomassa Suomeen uutta lapsikeskeistä tiimipohjaista toimintamallia, jonka käyttöönoton tukea jatketaan myöskin ensi vuonna THL:n toimesta. Ja olennaista olisi, että tuo systeemisuus nähtäisiin lasta kannattelevana asiana. Lastensuojelu kun ei toimi siellä tyhjiössä, vaan koko ajan tässä meidän LAPE-ajan työssä on kannateltu sitä, että lastensuojelu toimii suhteessa muihin ja kaikkialla siellä, missä lapsetkin. Eli tuo systeeminen toimintatapa perustuu siihen kunnioitukseen ja yhteistoiminnallisuuteen, mitä tässä on puhuttu. Ajattelen, että on tärkeää myöskin huomata se, että tutkimusta tuosta mallin implementoinnista on tehty, ja jatkossakin on olennaista tutkia sitä mallia lisää ja ottaa oppia näistä kokemuksista. Meillä on tuolla jaossa tiivistelmä tuosta tutkimuksesta tuolla takapöydällä. No sano joku pääasia vaikka siitä myös vielä. Se on tärkeää, että käytetään tutkimustietoa pohjalla. No ajattelen sitä, että esimerkiksi tässä tutkimuksessa on tuotu esiin se johtamisen haaste. Ja se toki on sellainen asia, mitä myöskin sitten ensi vuoden aikana, kun tuon mallin edistämistä jatketaan, niin siihen johtamiseen kiinnitetään sitten huomiota. Mutta noin muutoinkin, niin tietopohjaa on vahvennettu lastensuojelussa. Siellä on tehty tutkimuskatsauksia työn pohjaksi useitakin. Siellä on tehty myöskin tutkimusta lapsen kohtaamisesta ja siitä sijaishuollon osuudesta. Siellä tulee meille lastensuojelun sijaishuollon laatukriteerit valmistumaan vuoden lopussa, ja noita kaikkia sisältöjä viedään sitten lastensuojelun laatusuositukseen. Selvä. No mikä, sanon vielä, minusta on aina hyvä, kun on paljon tehty asioita, niin joku, henkilö, joka tietää tästä teemasta niin paljon, niin minkä sinä nyt erityisesti nostasit meille kaikille esille vielä tässä huomioon? No toki toisin esiin THL:n osaajia. Meillä on ollut aivan mainioita kehittämispäälliköitä, Petra Lyksen Päivi ja Erikssonin Pia, jotka tätä asiaa ovat kannatelleet. Ja ajattelen, että muun muassa he ovat sellaisia henkilöitä, ja Päivi jatkossakin sen yhteiskehittämiskonseptin eteenpäin viejänä niin on sellainen tärkeä henkilö nostaa esiin. Selvä, kiitos siitä. No sitten Pälvi, olisi mukava kuulla sinulta sitten puolestaan näistä muista, millä muilla tavalla erityispalveluita ja kaikkein vaativimpia palveluita on uudistettu. No, erityispalveluita on uudistamassa ollut yhteensä kaiken kaikkiaan 15 maakuntaa ja pääkaupunkiseutu. Me ollaan juuri kokoamassa näitä toteutuneita hankkeita sellaiseen raporttiin, ja siellä on kyllä todella upeita hankkeita tosi monipuolisesti. Keskeinen teema ja semmoinen yhteinen asia niille kaikille on integraatio. Yhteensovittaminen, yhteinen työskentely ja uudet integroidut yhteiset toimintamallit. Niissä merkeissä on toteutunut mahdottoman paljon hankkeita. Siellä on työskennelty koulupudokkaiden kanssa, on ihan vaikeita koulunkäynnin ongelmia yhteistyössä lastensuojelu, terveydenhuolto ja koulu
niin kehittäneet tukimuotoja. Siellä on lastenkodit ja lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria tehneet yhteistyötä. On viety jalkautuvaa työtä sinne etulinjaan niin kummaltakin lasten- ja nuorisopsykiatrialta kuin myöskin lastentaudeilta. Siellä on kehitetty lasten päivystystä, vakavasti sairaan lapsen psykososiaalista tukea. On väkivaltakysymyksiin haettu lisäapua ja myöskin niille perheille, joilla on päihdeongelmia ja pienten lasten perheet. Ja sitten tietysti digitaaliset palvelut, tosi monimuotoista kehittämistä. No sitten ihan oma lukunsa on sitten nämä kaikkien vaikeimmat ongelmat ja kaikkien vaativinta erityisosaamista ja erikoistumista edellyttävät pulmat ja tilanteet. Ja niitä varten ollaan kehittämässä tätä OT-keskuskonseptia. Ollaan perustamassa 5 OT-keskusta Suomeen, joihin sitten tätä erityisosaamista, vaativaa erityisosaamista kootaan. Nimenomaan osaamista, ei niinkään niitä palveluita, että se on osaaminen, joka liikkuu ja joka täytyy saada joka paikka, missä sitä tarvitaan. Ja sen OT-keskuskonseptin suunnittelun LAPE-hankekauden tavoitteeksi asetettiin se, että tehdään se semmoinen malli ja sapluuna, että miten OT-keskukset sitten perustetaan. Määritellään se yhteinen ydin, mikä on kaikille 5 OT-keskukselle sama, rakenteet, periaatteet ja toimintamallit. Ja sitä on nyt tehty. Sitten toki kaikilla alueilla on vielä alueellisia tarpeita ja työnjakoakin kannattaa tehdä. Mutta se tiivis työskentely, mitä tässä nyt on tehty sekä kansallisesti että alueilla, niin se kootaan sellaiseen raporttiin ja nyt tämän hankekauden loppuessa. Ja siitä sitten se kehittämistyö jatkuu. Nehän on tavallaan ajateltu, että perustetaan sitten, kun sote-uudistus tulee, mutta ne toteutuu sote-uudistuksesta riippumattakin, kun ei vielä tiedetä oikein, miten siinä sitten käy. No, tämä on vielä semmoinen kysymys loppu, että tämä on aina se, joka saa, tästä tulee isoja otsikoita lastensuojelusta, ja tämä on niin kuin ihmisten kiinnostuksen kohteena ja myös median kiinnostuksen kohteena. Niin mitä nyt molemmat sanoisitte siitä, että nyt tällä isolla työllä, mitä on tehty, niin mikä paranee? Minä sanoisin, että kyllä sen systeemisenkin mallin ytimessä on se lapsen kohtaaminen, kuuleminen. Sitä on monin tavoin pyritty vahvistamaan. Ja toki se, että kokemusasiantuntijat ovat olleet muutoinkin vahvasti meidän tässä muutostyössä mukana. Kohta kuullaan videotervehdyksen muodossa yksi tärkeä viesti heiltä. Mutta sen ajattelen, että se on aivan yksi keskeinen ydin. Ja minä liputan tälle integraatiolle, että mä ajattelen, että kun sitä yhdessä tehtävää työtä ihan oikeasti aletaan tehdä ja sitä lisätään, niin sillä me voidaan selättää niitä vaikeita ongelmia, mitkä tämä palvelujärjestelmän hajanaisuus meille tällä hetkellä tuottaa. Se on tosi, tosi hieno kuulla, että se tuo johtaa siihen. Hei, kiitos teille ja nyt tosiaan video. Kiitoksia. Sano. Meidän kokemusasiantuntija nuorilla oli niin kiire, paljon muita tilaisuuksia, minne heitä on pyydetty, niin juuri tähän tilaisuuteen sitten valikoitui tämä videotervehdys, niin kuunnellaan se tarkasti. Siellä on tärkeä viesti meille kaikille. Morjesta kaikki taas. Moi kaikille ja tervetuloa meidän uuden videon pariin. Tässä videossa me Onninkaan kerrotaan vähän semmoista ennakkoluuloista ja ennakkoasenteista, mitä monesti liitetään lastensuojeluun tänäkin päivänä, vaikka luulisi ja toivoisi, että ei liitettäisi enää kaikenlaisia höpö juttuja. Jep, kyllä. Me kerrotaan myös Katriinan kanssa muutamia esimerkkejä siitä, minkälaisia ennakkoluuloja me ollaan kohdattu ja omissa elämissämme ja minkälaiset ennakkoluulot on meidän kohdalla ollut semmoisia tosi yleisiä. Videon loppupuolella heitetään myös muutama vinkki ilmoille, että mitä kannattaa tehdä, jos joku ei ymmärrä, mistä lastensuojelusta on kyse, tai kohtelee sua vaikka ennakkoluuloisesti sen takia, että oot asunut tai asut jossain muualla kuin syntymävanhempies luona. Joo, yleensä varmaan semmoinen, mitä ainakin multa on kysytty ja kysytään, niin on se, että minkä takia meidät tai mut on huostaanotettu ja mitä mä oon tehnyt itse, että mut on niin kuin tavallaan päädytty sijoittamaan johonkin muualle kuin sinne omien vanhempien luo. Eli ajatellaan, että se olisi jotenkin lapsen ja nuoren niin kuin omaa syytä tai omaa vika. Vaikka, no jos olette katsoneet meidän noita aiempia videoita, niin sieltäkin löytyy syyt tälle, että ainahan näin ei todellakaan ole.
paljon kysytään myös siitä, että mitä itse on mieltä siitä, että on huostaan otettu. Ja onko tilanne parantunut vai vihasko tai inhosko sitä muuttamista, niin kyllä ainakin mun kohdalla ehdottomasti tilanne parani paljon parempaan, että pääsi elämään semmoista tavallista elämää, ihan perusarkea, ja kaikki oli sitä mieltä, että se oli ihan oikea ratkaisu. Mitäs Katriina sulla? No sama juttu aika lailla, että sit vihdoin viimein, kun se huostaanottopäätös tehtiin, niin se oli kyllä siis sillä tavalla mun elämän pelastus, että siitä alkoi sitten semmoinen tavallinen hyvä elämä, että kaiken kaikkiaan, että jos ei sitä huostaanottoa olisi tehty ja olisin loppulapsuuteni asunut siellä biologisten vanhempien kanssa, niin voisin aika varmaksi sanoa, että en istuisi tässä nytte. Jep. Toki myös huostaanottoja tehdään silleen tai sijoituksia muualle kuin syntymävanhempien luokse, että kaikki ei ole yhtämielisiä siitä, että se on hyvä juttu, mutta me kerrotaan näillä videoilla nimenomaan näistä omista kokemuksista ja meille kummallekin on ollut tosi positiivinen homma, että ollaan päästy sitä elämään sitä tavallista arkea. Todellakin siis ollaan eletty ihan tavallista, normaalia arkea. Pieniä erikoisuuksia siihen on toki liittynyt, että esimerkiksi meillä on näitä sosiaalityöntekijöitä ollaan tavattu niin kuin sossupalvereissa, no ehkä kerran vuodessa maksimissaan oikeastaan ainakin meikäläisen kohdalla. Sitten meillä ehkä nämä vierailut on ollut erilaisia, että mä esimerkiksi kävin äitini luona silleen kerran kuukaudessa yhden viikon lopun ja sitten muutenkin suku ehkä vähän isompi, että oli äidin suku ja isän suku ja sitten toki oli niinku sijaisvanhempien suku ja sijaissisarukset ja kaikkea muuta, että se perhe oli vähän isompi kuin aikaisemmin ja ne ihmiset, ketä siihen kuului, mikä toisaalta oli tosi kiva juttu myös. Joo, siis kyllä. Samanlaisia ajatuksia, että hyvin semmoista niinku tavallista lapsen ja nuoren elämää on niinku kyllä eletty, että koulua ja harrastuksia ja kavereita ja sen sellaista, että sitten just jotain tommosia pieniä ekstra juttuja, mutta et ei sitä silloin ainakaan, en mä itestä ajatellut, että se, nyt olisi, se oli se mun niin kuin tavallaan tavallinen arki. Toisaalta sitten ympäristö ja ihmiset sit näissä ympäristöissä ei ole aina siitä, että tavallisen arjen elämisestä tehnyt niin kovin helppoa. Et mä muistan hyvin semmoisen esimerkin omasta elämästä, kun me oltiin meidän sijaisperheen kanssa muuttamassa uuteen naapurustoon, niin siellä oli sitten jo muut naapuruston vanhemmat kokoontunut pitää jotain torikokousta siitä, että nyt tänne on muuttamassa tämmöinen erilainen ja outo sijaisperhe. Siellä lapset on varmaan kaikki nuorisorikollisia ja tosi vaarallisia ja muuta. He ei ole, että siis kukaan vielä meitä tavannut siinä vaiheessa ja mun isoveli oli 13-vuotiaana perheen vanhin ja suurin osa lapsista oli alle 10-vuotiaita, ettei vielä kovin isoja nuorisorikollisia oltu. Ja no sit kun me muutettiin tälle asuinalueelle, niin siellä kaikki lapsetkin sit jotenkin käyttäytyi tosi oudosti verrattuna siihen edelliseen naapurustoon, missä me asuttiin. Et ne kiihdytti aina pyörillä meidän talon ohi. Vältteli sitä meidän taloa ja jäi sitten johonkin turvallisen pitkän matkan päähän vähän tarkkailemaan, että mitäs tuo tapahtuu. Ja sitten kun me oltiin siinä pihalla ihan normaalisti hyppimässä trampoliinilla tai pelaamassa pingistä ja pienemmät lapset leikkiä tai hiekkalaatikkoleikkejä tai muuta, niin se oli tosi outoa. Mutta sitten ei mennyt kovin kauaa, kun nämä naapuruston muut lapset rupesi sitten tekee niistä vanhempiensa puheista johtopäätöksiä, että ne on varmasti jotain tosi outoja ja erilaisia ihmisiä ja tyyppejä, niin ne rupes kutsua meidän perhettä sit UFO-perheeksi, mikä tietysti ei ollut kovin kivan kuulosta, kun mä olin silloin, oliko mä noin 10-vuotias tai jotain, ja muutenkin, että siinä sitten kiihdyttäessään talon ohi ne skidit huuteli, että UFO-perheen lapset siellä leikkii tai muuta. Ja no UFO mun mielessä on siis jotain semmoista erilaista outoa, jostain ulkoavaruudesta tullutta, vaikka me oltiin kylinen perhe, mutta siellä vaan asuu semmoista muusta perheestäkin lapsia.
Ja tämä oli tosi harmittavaa, koska sitten myös niin kuin, sitten naapuruston skidien puheista niin kuin, se viesti siitä, että nämä on nyt jotain outoja ufoja, meni sitten myös siihen lähikouluun, mihin suurin osa meidän lapsista kumminkin meni seuraavana syksynä. Ja sitten sielläkin nämä puheet jostain ufo-perheestä jatkuu, mutta sitten pari vuotta siinä meni, niin sitten ne ehkä rupesi ymmärtämään, että noin ihan tavallisia tyyppejä. Toi, mitä siis puhuit tuosta, niin että siellä on varmaan ne aikuisten ennakkoasenteet ja semmoiset ennakkoluulot mennyt myös sinne lasten korviin, niin se, niin kuin, se kuulostaa kyllä tosi tutulta ja sitten just semmoiselta, mitä niin kuin miettii, että niin kuin, muistan kyllä omasta lapsuudesta hyvin samankaltaisia tilanteita, että ehkä se, että on ne ikätoverit edes kuullut semmoisia sanoja kuin perhekoti tai lastensuojelu tai sosiaalityö tai muu, niin se antaa jo heti semmoisen niin kuin jonkun varauksen siihen, että voiko muhun tutustua ja voiko mun kanssa hengailla. Ja sitten semmoinen ehkä epätietoisuus tai semmoinen, niin kun ei tiedä, mistä puhutaan tai mikä on meininki, niin sitten sitä on niin jotenkin olevinaan parempi kartella. Tai jotain. Ehkä siis, no, samankaltaisia juttuja kyllä muistan just omasta lapsuudesta, mutta sitten tälleen aikuisielläkin on kyllä törmännyt siihen, että kun on tutustunut uusiin tyyppeihin tai vaikka työyhteisössä on, että no vaikka, että on just asunut perhekodeissa ja sijaisperheessä koko pienen elämänsä, niin sitten ainakin kuvainnollisesti jengi astuu vähän taaemmassa ja silleen, että no aijaa, että no oho, että no mitäs, että niinku, ei jotenkin osaa niinku olla se asian kanssa ja sitten vähän semmoista ihmettelyä, että no miten sä voit sinä nyt niinku seistä tuossa kunnossa jotenkin näin, että jos sulla on tommonen lapsuus siellä taustalla. Hai duunia ja sitten sinne oli muitakin hakijoita ja mä sain sen duunipaikan sitten ja pääsin sinne ja tein siellä ihan perushommia ja sit vaan jossain kahvitauolla, jossain kahvipöydässä joskus kävi ilmi, että joo okei, että sä oot asunut sijaisperheessä, niin sitten nämä pomot siinä, jotka oli kuuntelemassa kanssa, niin kysy, tai jotenkin kovaan ääneen rupesi ihmettelemään siinä, mitä, miten se on mahdollista, että meillähän oli paljon hakijoita tänne ja sulla oli kaikkein parhaat todistukset niin, ja suositukset ja kaikkea, että miten se on mahdollista. Näitä ennakkoluuloja on ihan tolkuton määrä ja meidän kavereilta on just kysytty, jotka on asunut sit vaikka lastenkodeissa, että onko siellä aidoissa piikkilankaa ja onko kalterit ikkunoissa ja kaikkea tämmöistä. Ei ole muuten, jos joku vielä ihmettelee siellä ruudun toisella puolella. Tai no sitten yksi semmoinen tosi yleinen on myös tämä, että tehdään niinku näistä syntymävanhemmista jotain tosi hirveitä, niinku hirviöitä ja monstereita. Mutta niin kuin muistatte meidän aikaisemmista videoista, niin esimerkiksi mulla mun isä kuoli auto-onnettomuudessa ja äiti sairastui. Niin. Siinä vaan kävi sit paska säkä, ei se niinku sen enempää. Kyllä, niinku syntymävanhempien tommoseen, niinku, että tekee niistä hirviöitä, niin tohon on ehkä itse törmännyt eniten sit sieltä niinku aikuisten puolelta jotenkin. Ja se on niinku tosi surullista kanssa, että eihän se niinku, ei se hyvältä tunnu. Ja sitten miettii just, että miten niinku niille omille, niinku ne aikuiset niille omille lapsilleen puhuu sitten, niin on se jotenkin vähän, ei se mene ehkä ihan niinku pitäisi. Niin ja siis riippumatta niistä syistä tai muista, niin ne on kumminkin omat vanhemmat riippumatta siitä, että kyllä munkin mutsi käytti esimerkiksi päihteitä tosi rajusti sitten niin kuin sairautensa kylkiäisenä ja tämmöistä, mutta ei musta silti ollut kiva kuulla, että niin kuin ihmiset puhuu siitä, että hän on joku hirviö tai muuta, koska hän oli mulle tärkeä ihminen ja on edelleen. Siinä pitäisi aina jotenkin miettiä myös, kun puhutaan vanhemmista jotenkin hirveästi, että ne on aina tärkeitä. Kyllä, niin, ja ne on kuitenkin ne omat ainoat biologiset vanhemmat. No sitten esimerkiksi, jos miettii sitä koulumaailmaa, niin siellä aika monesti sit törmää semmoiseen, että ei niinku lastensuojelun jotenkin piirissä olevia lapsia ja nuoria, niin sitten niiltä odotetaan se, että ne jotenkin selviytyy siitä koulusta edes jotenkin. Eli niitä ei hirveästi silleen kannusteta semmoiseen niin kuin unelmointiin ja semmoisten isojen tavoitteiden asettamiseen, että sitä murrosikää tai teini-ikää ylipäätään, niin sitten paljon jotenkin laitetaan aina sitten sen piikkiin, että kun sä oot lastensuojelussa tai
sulla on se jotenkin vaikeita lapsuuden kokemuksia, niin sen takia sä nyt siinä kiukuttelet tai sen takia sä oot kokeillut jotain päihteitä, kun sulla on se lastensuojelun tausta. Eli ei niin kuin semmoisia ihan normijuttuja, mitä kellä tahansa teini-ikäisellä tulee, niin aina ne jotenkin sitten monesti nähdään sen kautta, että on se lastensuojelun kokemus, mikä on tosi jotenkin pölliä. Mut joo, ehkä tästä nyt itse ajattelen tästä kaikesta, mitä ollaan tässä kerrottu, niin jotenkin sitä, että niistä kaikenlaista ennakkoluuloista ja ennakkoasenteista huolimatta, niin se meidän elämä on ollut tosiaan ihan semmoista tavallista ja normaalia. Ehkä joillain pikkusen lisämausteilla, mutta kuitenkin. Ja sitten jotenkin, että no se ympäristö, kuten Onnikin sanoi, niin se ei ole niin kuin aina kaikkinensa tehnyt helppoa siitä jotenkin. Tai semmoista, että olisit aina kokenut olevansa niin tavallinen ja muuta, mutta että kun nyt siellä ruudun takana vaikka miettii, että kokee tämmöisiä ennakkoluuloja sen takia, että on lastensuojelun asiakas. Ja tässä kohtaa on hyvä muistuttaa, että suurin osa lastensuojeluasiakkaista asuu ihan siellä vanhempiensa luona ja elää ihan sitä tavallista arkea heidän luonaan. Että me edustetaan sitten sitä pienempää porukkaa, joka on asunut jossain muualla tai asuu muualla kuin syntymävanhempiensa luona. Mut riippumatta siitä, jos johonkin lastensuojeluun liittyen niin kuin tyhmiä ennakkoluuloja kuulee tai ylipäätänsä mihinkään järjettömyyksiin niin kuin ennakkoluuloihin ei kannata luottaa, vaan tutustuu ihmisiin niin kuin ilman mitään tämmöisiä alkukäsityksiä. Mutta me ollaan koottu kumminkin lista tuohon videon alas, näette tuossa kuvauksessa, niin siinä on lista, mistä voitte ainakin näyttää tietoa sit näille lastensuojelun epäilijöille ja muille, että meillä on tosi paljon hienoa toimintaa, niin kuin vaikka osallisuuden aika, veturointi ja Pesäpuu ry, jossa kaikissa tehdään kaiken näköisiä siistejä juttuja, millä on hieno vaikutus siihen, että tuhottaisiin vähän näitä ennakkoluuloja tai muutettaisiin niitä ainakin kuvaamaan vähän enemmän sitä todellisuutta. Kannustan ihan kovasti aikuisia ihmisiä miettimään sitä tapaa just, että millä niin kuin lapsista ja nuorista puhutaan, koska kukaan lapsihan ei synny niiden ennakkoluulojen kanssa, vaan että kyllä ne tulee aina sit sieltä jotenkin sieltä aikuisten maailmasta, niin tarkkuutta siihen, että jotenkin kuinka meistä puhutaan ylipäätään lapsista ja nuorista. Jees. Nämä nuoret ovat yksi taho, jotka ovat olleet osallisia tässä meidän muutosohjelmassa ja kehittämistyössä, mutta korostan sitä, että meillä on ollut monia eri toimijoita sekä valtakunnan tasolla että aluetasolla yhteistyökumppaneita, joiden nimiä tuossa vilahteli. Ja todella tuo Onni, joka tässä videolla esiintyy, niin hän kannusti siihen, että näitä videoita, joita löytyy sieltä muun muassa Pesäpuu ry:n kautta Up2S-hankkeen sivulta tai sitten ihan YouTubesta hakemalla, niin voi käyttää vapaasti myöskin sitten noissa alueellisissa tilaisuuksissa, missä sitten näitä viestejä halutaankaan viedä eteenpäin. Kiitos. Kiitos tosi paljon tästä ja tämä oli video, joka oli hyvä meidän kaikkien nähdä. Nyt annetaan puheenvuoro professori Vuokko Niiraselle Itä-Suomen yliopistosta ja hän puhuu siitä, miten tai osaamis- ja tukikeskuksen johtamisesta ja sen viitekehyksestä. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää, hyvät ystävät, terveisiä Itä-Suomesta. Ja tuo äskeinen video oli kyllä sellainen kuunneltava, että omat kokemukset sosiaalityöntekijänä olemisesta, kasvatus- ja perheneuvolan työntekijänä olemisesta aikanaan tulivat hyvin, hyvin vahvasti mieleen. Todella hieno esitys, kiitoksia. Kiitoksia nuorille. Osaamis- ja tukikeskuksen johtamisen viitekehyksestä puhun pikkusen. Mirja Antila ei valitettavasti ole täällä ja tuossa äsken sitten vielä edellisessä esityksessä, niin siinä tuli Marjo Malja ja Pälvi Kaukonen kertovat näistä OT-tukikeskuksen taustoista pikkusen. Katsotaan, miten mä pääsen. Mistä puhutaan?
mä pahoittelen, teillä saattaa tulla joitain sellaisia asioita, joista kun katson teitä, niin osa on kuullut nämä asiat aikaisemminkin. Kun joihinkin viestinnän asioihin rakastuu, niin niistä ei malta millään sitten luopua myöhemminkään. Ja kun tällaiset moniammatilliset työyhteisöt, joita on tutkinut sekä koko yliopistolla oloajan että aikaisemmissa ammateissa ollut tekemässä moniammatillista työtä, niin joskus minusta tuntuu siltä, että mitähän ihmettä me ollaan opetettu, kun meidän käsistä lähteneet ammattilaiset joskus edelleenkin rakentaa niitä bunkkereita keskenään. Et jos se tulee ne teistä, jotka opiskelee, jos te huomaatte, että siellä tulee opetuksen kautta näitä, niin nostakaa asia esille. Puhun muutaman sanan tai esitän itse asiassa Mirjan kokoamat LAPEn muutosohjelman ja näiden osaamisen tukikeskuksen prosesseihin liittyviä asioita. Puhun vähän moniammatillisesta yhteistyöstä ja ennen kaikkea siitä, että mitä ne sanat, joita me käytetään, mikä merkitys niillä on, minkälaista todellisuutta ne rakentaa, koska vahvat professiot rakentaa oman osaamisensa ihan myönteisellä tavalla myös tiettyjen käsitteiden kautta, ja joskus näihin käsitteisiin sisältyy erilaisia mielikuvia ja merkityksiä. Ja tänä päivänä todella niin kuin ennakoimatta yhtään sitä, että mitä eduskunta mahdollisesti päättää sosiaali- ja terveydenhuollon alueella, me puhutaan nyt laajemmasta kuin pelkästään kapeasti sosiaali- ja terveydenhuollosta, niin yhä enemmän harva asia on yhden ammattikunnan keinoin ratkaistavissa, ja yhä enemmän tulee sellaisia tilanteita, joissa toimitaan moniammatillisesti, mutta sitten myös toimitaan yhä enemmän hajautetuissa hajaverkostoissa. Kuuntelin tuossa Seunsoten ja Eksoten esityksiä, ja anteeksi vaan, kun te olette meidän tutkimuskohteena, niin kuulosti kovin tutulta ne asiat sitten. Osaamis- ja tukikeskukset, kun ne on perustettu, niin tässä näette nuo kartalla kokonaisuudet ja se, että näissä lähtökohdissa on ollut hyvin vahvasti se, että monitieteisyyttä, osaamisen integraatioa ja erityisosaamista käytetään niissä. Ja tällainen vaatii tietysti aikaa ja prosessia. Ja alkujaan on tavoitteena ollut myöskin semmoinen tietty vakaus sille toiminnalle, että tämä ei ole vain kokeilu, jota kokeillaan, vaan jossa edetään sitten eteenpäin. Täällä on laajennettu valtakunnallinen valmisteluryhmä ollut. Mirja Antila on koonnut tämän tuolta Länsirannikon valmisteluryhmän näkökulmasta, ja meillä on ollut sitten tämmöinen asiantuntijaryhmä tuossa takana, ja olemme tässä kuukausien ja parin vuoden aikana kokoontuneet aina silloin tällöin näitä asioita käsittelemään. Tämän osaamisen tukikeskuksen ja koko sen verkoston johtamisen valmisteluprosessin kuvaus näkyy tuossa. Työrukkanen, ensimmäisen kerran kun tähän läksin mukaan, niin mietin, että onko kesä vai talvi, kun on rukkanen kädessä, mutta se kuvaa myöskin sitä, että minkälainen väline apu tämän osaamisen tukikeskuksen valmistelun pitäisi olla. No mitä ne sanat on, joita me käytetään? Kun on ollut perheneuvolassa töissä, mä olin joskus opiskeluaikana sosiaalihallituksessa harjoittelijana, ja uskokaa tai älkää, tuossa Ympyrätalossa Hakaniemessä ovi oli lääkintöhallituksen ja sosiaalihallituksen välillä niin tiukasti kiinni, että kun halusin mennä sosiaalihallituksen puolelta lääkintöhallitukseen, niin silloinen sosiaalihallituksen ylijohtaja sanoi, että mene tuolta alakerran kautta, että sitä ovea ei avata. En tiedä, mitä THL:n väki sanoisi tänä päivänä, että onko se yhtä tiukkaa, mutta että nämä on ollut joskus aika tiukkoja. Mutta sitten myöskin se, että se millä sanoilla tai millä käsitteellä koko tätä LAPE-toimintamallia rakennetaan, niin se luo meille mielikuvia ja merkityksiä siitä, kuka on asiantuntija, kenen osaamista siellä käytetään, kuka saa johtaa, mitä on se yhdessä oppiminen, kuka on yleisosaa ja kuka on erityisasiantuntija. Ja jos kuuntelette moniammatillisissa työyhteisössä kollegojanne, niin voi olla, että sieltä tulee just tällaisia näkökulmia, että mutta minä sosiaalityön näkökulmasta sanon näin, mutta minä terveydenhuollon näkökulmasta katson sitä asiaa tällä tavalla, mutta opetustoimen näkökulmasta tämä asia menee näin. Ja on hyvä olla todella oman alansa asiantuntija, mutta se ei tarkoita sitä, että olisi ainoa
ainoa siellä ja joskus myös eri ammattiryhmien nimitykset saattaa tuottaa näitä erilaisia käsityksiä siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa tai kenen osaamista käytetään. Ja samalla tavalla, jos me puhutaan muutoksesta, uudistuksesta, kokeilusta, kehittämisestä, sanat voi olla myös tällainen, että no ei mitään hätää, tämä on vain kokeilu, aina voidaan palata siihen entiseen. Tai muutos, puhutaan tietoisesta uudistuksesta eli reformista, mutta käytetään sanaa muutos, eli tämä on vain mukautumista johonkin ulkopuolelta tuleviin asioihin. Näillä on joskus merkitystä ja se tarkoittaa sitä, että vanha Ferdinand de Saussuren kauan sitten esittämä ajatus siitä, että kieli rakentaa, sanat, joita käytetään, se rakentaa sekä sitä meidän sosiaalista todellisuutta, se oikeuttaa ja tuottaa asiantuntijuutta, mutta se muokkaa myöskin valtarakenteita ja rakentaa niitä. Ja tästä syystä joskus on ihan hyvä miettiä, että mitä sanoja käytetään. Kaiken kaikkiaan LAPEssa on hyvin ajankohtaista se moniammattillisuus, eri ammattiryhmien osaamisen yhdistäminen, joka ei todella tarkoita sitä, että se oma osaaminen pitäisi jotenkin nonsaleerata tai pistää taustalle, vaan että sieltä luodaan jotakin uutta yhteistä, mutta jokainen teistä, joka työskentelee tai johtaa moniammatillista työyhteisöä niin, tai verkostoja, niin voi tunnistaa, että siellä on asioita, jotka on samaan aikaan vahvuuksia ja sitten ne voi olla myöskin tuottaa vähän tämmöisiä paradoksia, myös vastakkainasetteluja. Tukea integraatiota, edistää avoimuutta, mutta sitten kuitenkin ylläpitää sellaista luotettavuutta ja aikaisemman osaamisen vahvistamista. Entisiä vuorovaikutussuhteita, uusia vuorovaikutussuhteita. Voi olla, että vuoropuhelussa tulee joskus tällaista vastakkainasettelua, tietynlaista paradoksia. Ja samoin monimuotoisuus, monialaisuus, moniammatillisuus voi tuottaa uutta tai sitten se voi tuottaa myös tällaista vähemmän ehkä pieniä jännitteitä siihen, että kenen osaaminen, kuka meitä saa johtaa, kenen osaaminen on vahvinta. Mutta kaiken kaikkiaan LAPEssa hyvin vahvasti, minä olen todella niin kuin ilahtuneena kuuntelin taas koko aamupäivää, koska tällainen yhteisyyden luominen näkyi niin vahvasti ja hyvin siinä. Tuossa osaamisen tukikeskusten johtamisen valmistelussa on käytetty, siellä on hyvin paljon asiantuntijoita ja tavoitteena on tällainen jaettu käsitys johtamisesta, eli uskottavuus ja se tieteellinen pohja, jota valmistelijat ovat ajatelleet, että se toimii työvälineenä jo siinä vaiheessa, kun näitä osaamisen tukikeskuksia valmistellaan. Siellä on myös ollut Google Drive-työskentelypohja. Ja toki siellä on tunnistettu se, että mitä on avoimuus, mitä tarkoittaa dialogisuus ja vuorovaikutteisuus. Onko se sitä, että kuunnellaan ihan oikeasti toisen puhetta ja keskustellaan dialogisesti vai keskustellaanko peräkkäin. Asiakkaiden osallisuus ja vaikuttamismahdollisuudet on sellainen, joka täytyy muistaa, että meillä on jo tätä edeltävässä kuntalaissa todettiin, että kuntalaisilla tulee olla edellytykset osallistua ja vaikuttaa kunnan toimintaan, ei siis pelkät kanavat. Se, miksi mä korostan tätä edellytykset, on se, että olin hallintovaliokunnassa kuultavana ja sain sen yhden sanamuutoksen sinne, josta syystä kursi voin aina, kun opiskelijoille esitän tätä lakia, niin kursi voin sen sanan edellytykset, koska pelkät kanavat eivät riitä. Täytyy olla tieto, taito, tahto, halu ja kyky osallistua. Kasvaa ja oppia siihen, että minun mielipiteelläni on merkitystä. Kanavat pitää olla, mutta ne ei yksinään riitä. Ja siellä osaamisen tukikeskuksessa tarvitaan myös tämmöistä luottamusta rakentavaa johtamista ja jatkuvaa kehittämistä. Että ei voi panna lappua luukulle, että nyt me ollaan valmiita. Enää ei tarvita mitään, vaan mennään eteenpäin. Tämä saattaa nyt olla teille tuttua sekä, jos olette kuunnellut aikaisemmin, että sitten arkipäivästä. Että meillä on hyvin erilaisia toimintatapoja työyhteisössä. Ja joskus, kun moniammatillinen tiimi aloittaa työnsä, niin siitä voidaan nähdä tällaisia erilaisia vaiheita, joita Kirsti Launis esimerkiksi kuvaa tällä tavalla, että ensin voi olla tämmöinen koordinaatiotyyppinen tiimi, jota kuvaa se, että jokainen on vahvasti oman alansa asiantuntija ja sanoo, että mutta minä sosiaalityön näkökulmasta näen asian näin, mutta minä talouden näkökulmasta sanoisin tällä tavalla. Jokaisen osaaminen tulee kyllä näkyviin siellä, mutta se ei välttämättä
siinä ei ole keskinäistä vuoropuhelua. Asioita yhteensovittavassa tiimissä tai työyhteisössä on sitten tämmöinen kooperatiivinen toiminta, jossa määritellään yhdessä, että mikä on meidän työn tavoite, millä tavalla me toimitaan ja kunnioitetaan toisen. Saatetaan kysyä toiselta, tai sä perustelet tolla tavalla tuon asian, voitko kertoa tarkemmin, mutta se otetaan huomioon, sitä ei niin nonsaleerata. Sovitetaan niitä asioita yhteen ja sitten sellaisena ikään kuin kehittyneempänä mallina kuvataan tätä kommunikatiivista toiminnan vaihetta, jossa työn tavoite on määritelty yhdessä, mitä meidän pitäisi saada aikaan. Työskentelymenetelmät on sovittu yhdessä, millä tavalla me työskentelemme. Kunnioitetaan toisten osaamista, mutta opitaan toisilta. Ja jokaisen osaaminen on arvokasta siinä toiminnassa. Myös tämä, en sano käyttäisi sanaa kohde, koska se on aika objektivoiva, asiakkaiden osallisuus ja vaikuttamismahdollisuudet. Ja voi olla, että ei se yhteistyö etene tällä tavalla niin kuin lineaarisesti, että aloitetaan yhteensovittavasta koordinaatiotyyppisestä tai koordinaatiotyyppisestä, sitten sovitetaan yhteen ja sitten päästään aitoon kommunikatiivisuuteen, vaan voi olla, että pysähdytään jollakin kohtaa tai aloitetaan suoraan jostain vaiheesta. Mutta on sillä tavalla mielenkiintoinen malli, että joskus tällaista tunnistaa työyhteisöissä, joissa työskentelee. No, koko tämä LAPE-muutosohjelma korostaa hyvinkin paljon sitä moniammatillista yhteistyötä ja nimenomaan yhdessä oppimista. Ollaan luomassa jotain, jossa samanaikaisesti opitaan jotain uutta, eli olla herkkänä sille, että miten tämä toimii. Nyt me tehtiin jotain todella onnistuneesti tai että ehkä tuossa pitääkin palata takaisin. No, mitä se edellyttää, tällainen institutionalisoitu moniammatillisuus? Se edellyttää ensinnäkin aikaa ja tilaa, koska vuorovaikutuksen muodostaminen on prosessi. Sille täytyy olla aikaa ja tilaa ja myös toisen osaamisen kunnioittamista. Mutta sitten se oman asiantuntijuuden hallinta ja halu oppia uutta, siis uskoa siihen, että minä osaan, minä tiedän ja haluan oppia myöskin uutta tässä asiassa. Ja sitten siellä tulee tämmöinen liikkumavara, eli ajatuksellinen ja toiminnallinen vapaus. Ei lukkeuduta liian tiukasti joihinkin asioihin, vaan nähdään, että voidaan mennä eteenpäin. Ja mitä tässä tarvitaan, jotta tämä toteutuisi, aika ja tila, oman asiantuntijuuden hallinta, toisen ammattialan arvostaminen ja siihen liittyvä johtamisosaamis ja liikkumavara, niin sillä tarvitaan ensinnäkin rakenteet, sekä rakenteet että asenteet, jotka mahdollistaa tällaisen moniammatillisuuden ja omien professiorajojen tunnistamista ja joskus sitten niiden kyseenalaistamista. Ja myöskin sen muistamista, että voi olla, että ne opettajat siellä yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa tai jossain muualla olivatkin väärässä, kun ne opettivat tällä tavalla. Nyt ollaan menty eteenpäin ja nähdään toisella tavalla näitä asioita, eli voidaan ylittää niitä rajoja. Ja ehkä mä eniten olen itse viehättynyt tuohon dilemmaattisuuteen, eli kyky esittää oma näkemyksensä niin, ettei väheksy sitä, että en mä mitään osaa, vaan kuvaa sen oman osaamisensa, mutta osaa kuunnella myös toisia ja rakentaa siitä sitä tiimin tai moniammatillisen työryhmän yhteistä osaamista. Ja neljäntenä edellytyksenä tälle toiminnalle, jota myös LAPE-muutosohjelma korostaa, on sitten sen moniammatillisuuden hyväksyminen myös siellä organisaation rakenteessa ja johtotasolla. Niin, että johtaja kykenee nousemaan oman ammattiryhmänsä yläpuolelle ja johtamaan sitä ryhmää kokonaisuutena, koska meillä ainakin noissa tutkimuksissa aina silloin tällöin nousee esille moniammatillisen työyhteisön johtajia haastateltaessa se, että työntekijät sanoo, että ymmärrätkö sinä nyt meitä, kun sinulla on sama koulutus kuin meilläkin. Pidäthän meidän puolia ja kuitenkin pitäisi pystyä nousemaan niiden yläpuolelle. No, toisena moniammatillisuuden lisäksi toisena semmoisena ei itsestään selvänä asiana ovat verkostot ja hajautetut organisaatiot. Jos meillä olisi aikaa, niin meillä ei taida olla aikaa. Selvä. Lähteä keskustelemaan Eksote- ja Siunsote-edustajien kanssa esimerkiksi siitä, että mitä se tarkoittaa, kun etäisyys on 260 kilometriä pohjoisemmasta eteläisempään toimipisteeseen. Ja se on erilainen johtajille, erilainen työntekijöille, mutta sitten siellä on myöskin se, että myös johtaja voi olla hajautettuna. Hän voi kokea olevansa yksin.
Työkaverit on jossain muualla, kollegat on jossain muualla. Henkilöstö voi työskennellä myös, jos on kysymys kansainvälisestä, yksi sukulaisen, joka työskentelee kansainvälisessä yrityksessä, sanoo, että miten sä tollaisia asioita mietit, että ne siellä Japanin puolella työskentelee ihan eri aikaan kuin minä täällä Suomessa. Eli eri paikkaisuus, eri aikaisuus, kaikki tällaiset vaikuttaa siihen. Ja se digitaalinen vuorovaikutus, etäläsnäolo, Skype-kokoukset on ihan hyviä, mutta kun katsoo, mitä me itse kukin tehdään Skype-kokouksessa, niin voi olla, että siellä tehdään jotakin muuta, kun ollaan aktiivisesti läsnä. Luottamuksen rakentumisen prosessi löytyy tuolta noista kirjoista. Tämä on Mirja on koonnut tähän sen, että se lähtee sieltä niin kuin sopimuksista, mennään kommunikaatioon. Sillä voi olla kompetenssiin perustuvaa luottamusta ja sitten syntyy niin kuin vahvimpana tämmöinen transformatiivinen luottamus, jossa se luottamus vahvistuu. Tuon mä menen. Laadunhallintajärjestelmää on OT-tukikeskuksiin rakennettu ja löydätte tämän sitten tuolta dioista. Eli siellä on aika monipuolisesti otettu huomioon nämä eri tehtäväalueet ja eri toiminta-alueet ja se, että miten nämä, nimenomaan mä näkisin myöskin sen, että miten nuo toimii keskenään vuorovaikutuksessa. No mitä meillä on tulossa? Meillä on tämmöinen Suomen Akatemian osaavan työvoiman varmistaminen tulevaisuudessa KOPE-tutkimushanke, joka kuvaa itse asiassa aika paljon meidän tutkimustuloksissa samoja asioita, mitä teillä tuli tänään. Uudenlaisia urapolkuja, uudenlaista osaamista, hajautettuja organisaatioita. Ja nyt sitten tiedoksi, paljon täällä on ministeriöiden edustajia paikalla. Kun olen käynyt haastattelemassa ministeriöiden väen, niin he kertovat, että minulla on vähän semmoinen hämäläinen vitsi, mutta hämäläinen vitsi perustuu aina tosiasioihin, että kuinka leveä on Meritullinkatu OKM ja STM välillä. Ja vastauksena oli, että se kapenee. En tiedä syveneekö se samalla, mutta se tarkoittaa myös sitä, että yhteistyö valtiovarainministeriön, sosiaali- ja terveysministeriön, opetus- ja kulttuuriministeriön välillä pitäisi pikkuhiljaa muodostua. He odottavat kaikki itse sitä, että se muodostuu vähän toisenlaiseksi. Ja nimenomaan ministeriöiden välillä tulee myös tällaisia uudenlaisia urapolkuja. Tarvitaan erilaista osaamista. Ja ehkä semmoinen, mitä kannattaa huolehtia, on se, että kun tehdään jotakin uutta, niin ei siirretä sitä vanhaa työn toimintamallia sinne uuteen organisaatioon. Meidän organisaatiokulttuurin tutkijat sanovat, että organisaatiokulttuurin muuttuminen vie pari työntekijä sukupolvea ja ehkä meillä ei ihan niin pitkään ole aikaa. Mutta toivottelen avaria näköaloja ja kykyä sellaiseen uuden luomiseen, koska nyt ollaan todella sellaisen erittäin niin kuin hyvien mahdollisuuksien edessä niin, että emme puhu esimerkiksi kapeasti sosiaali- ja terveyspalveluista, vaan että se koko varhaiskasvatus, opetus, sivistys, kulttuuri, liittäisin siihen myös liikunnan ja kaikki nämä puolet on mukana siinä. Kiitos. Kiitos. Kiitos professori Niiranen, kiitos hyvistä neuvoista. Tässä oli paljon evästystä, miten pystytään jatkamaan. Ja nyt kaksi lyhyempää 10-minuuttista tietoiskua erityispalveluiden uudistamisesta, ja siksi minäkin täällä alhaalla seisoskelen, etten vie aikaa heiltä, että pomppisin edestakaisin. Ja ensimmäinen koskee varhaista puuttumista nuoren masennukseen kouluissa. Linjajohtaja Klaus Ranta HUSista. Ole hyvä. Joo, kiitos. Arvoisat kuulijat, mun esitys koskee nuorten mielenterveyttä ja erilaista palvelujärjestelmän kehittämistä siihen liittyen ja varhaistunnistuksen, varhaisintervention kehittämishanketta, joka on pyrkinyt tällaiseen integratiiviseen työskentelyyn, jossa niin yliopistosairaala, erikoissairaanhoito, kun ihan sitten lähipalvelut työskentelee yhdessä ja viedään tällaista varhaisinterventiota kouluihin. No, halusin näyttää tämän kuvan kuitenkin ensin, että jos me katsotaan tuolta ikään kuin
palveluketjun huipulta, niin mitä me nähdään? Me nähdään niin kuin parissakymmenessä vuodessa tämmöinen Baabelin torni, vai mikä tämä on, siis valtava vuosi vuodelta kasvava kasautuminen erikoissairaanhoidon palveluihin. Se on tosissaan 7-kertainen tänä aikana. Ja nyt tietysti tuohon punaisella laitoin, että tämä voisi olla semmoinen hyvä kysymys pohdittavaksi, että meillä on paljon panostusta tehty myös tänä aikana preventioon, ennaltaehkäiseviin palveluihin, mutta voi jotenkin tästä niin kuin miettiä, että me ei olla varmasti ihan kaikilta osin onnistuttu tässä, että kun tämä niin kuin kasautuminen on tätä luokkaa ja näin jyrkkä tämä kuvio, että jollakin tapaa näitä nuoria ohjautuu tänne erikoissairaanhoitoon yhä vaan enemmän ja huolimatta siitä, että me panostetaan hyvin laajasti koko ajan ennaltaehkäisyyn. Toimiiko meidän tämmöinen porrastettu hoidon tarjoaminen? Meillä on tahoja tuolla vasemmalla, jotka panostaa siis paljonkin ennaltaehkäisyyn. Sitten meillä on tämä vaikeiden häiriöiden hoito erikoissairaanhoidossa. Ja meillä on mielenterveyden häiriöiden epidemiologi sanoo, että se on noin 20% nuorilla tämä jonkun häiriön esiintyvyys. Meillä jää aika iso tämmöinen katettava sektori tuohon, joka koskee tällaisia lievästi oireilevia nuoria, heidän tarpeitaan. Ja tässä LAPE-hankkeessa ja yleisesti on käynyt ilmi, että tämä on sellainen alue, missä esimerkiksi lainsäädännölliset vastuut on aika epäselvät. Kuka ottaa kopin, ketkä ovat toimijat, miten tämä joukko nuoria, jotka oireilee lievästi, voisi saada palvelua ilman, että kaikki ohjautuisi tänne erikoissairaanhoitoon. Nyt sitä voidaan sanoa niin kuin nimellä indikoitu preventio, indikoitu ennaltaehkäisy. Se on varmaan semmoinen niin kuin oireisiin liitetty preventiotermi. Voidaan puhua myöskin varhaisesta interventiosta, joka on sekundaaripreventiota. Ja nämä on vain oikeastaan asteeroja, kuten mä tuun kohta näyttämään. Ja kysymys on, kuka vastaa tästä roolista meidän palvelujärjestelmässä. Voidaan ottaa tähän samaan jatkumoon mukaan nyt tämä loppuväestö, tämä 80% sitten nuorista, jolla ei ole mielenterveyden häiriöitä. Sitten meillä on edelleen tämä 15%, jolla on lieviä tai keskivaikeita häiriöitä tai oireita. Ja sitten tuolla se 5% oikealla, joilla on vaikeita häiriöitä. Traditionaalisesti tämän erikoissairaanhoidon aluetta. No nyt on käymässä niin, ja on pidempään jo käynyt, että tämä niin kuin paisuu. Nämä katkoviivat, nämä vaaleansiniset osoittaa sitä, että erikoissairaanhoito monissa paikoissa ikään kuin joutuu kantamaan noin 10% ihan väestöstä käy siellä. Uusalueessa ollaan tällä hetkellä juuri siinä pisteessä. Ja nyt näissä lähipalveluissa on havaittu, että siellä on aika vähän olemassa tällaisia ikään kuin määriteltyjä toimijoita, jotka ottaisi ihan suoraan näistä sellaisista asioista kuin masennus, ahdistuneisuus, käytöshäiriö, neuropsykiatrinen häiriö, pakko-oireet, tämän tyyppisistä yleisistä tilanteista kopin. Vaan se, mitä me nähdään palveluissa, on se, että sitten otetaan se lääkärin aika ja lääkäri tekee lähetteen sinne erikoissairaanhoitoon. Eli siellä ei ole tällaista ikään kuin hoito-orientaatiota, että se voidaan ikään kuin katsoa, että meille kuuluu enemmänkin ennaltaehkäisy. Näin on esimerkiksi yläkouluissa helposti, jossa lakia voidaan lukea sillä tavalla, että hoitaminen, häiriöhoitaminen ei kuulu asiaan. Ja sanoisin myöskin, että meillä on niin kuin rahoituksen ohjaamisen puutetta tähän. Meillä on täys työ saada haettua rahoituksia projekteille, jotka kohdistuisivat tällaiseen sekundaaripreventioon, lievästi oireilevien nuorten hoitoon. Ja nyt se kysymys jälleen pohdittavaksi on tässä punaisella, että miten käy sitten kaikkein vaikeimmassa asemassa olevien lasten ja nuorten, jotka on tuolla oikealla
jossa me ruuhkautetaan tämä ikään kuin systeemi myöskin tältä oikealta laidalta sillä tavalla, että ei pystytä hoitamaan heidän asiaansa. Ja ikään kuin, mikä olisi järkevää? Ja nyt tietysti toivoisin, että tässä olisi aika paljon sellaista niin kuin tutkimustietoa pohjalla, että miten me ohjataan, millä tavalla pannaan paukkuja mihinkin palvelujärjestelmän osaan. Tätähän voi tarkastella myöskin tällä tavalla dimensionaalisesti. Dimensionaalisuus tarkoittaa sitä, että mielenterveyden häiriö ei ole sellainen asia, mikä alkaa jossain pisteessä naps, tai itse asiassa se alkaa kyllä määrittelyn niin kuin kannalta tietyssä vaiheessa, mutta että niissä on lukuisia erilaisia niin kuin vaikeusasteita. Ja tämä tekee sen niin kuin ymmärrettäväksi, että meillä on niin kuin tavallaan aika paljon sellaista lievää, keskivaikeaa oireilua, jolla ei ole kauhean suurta ilmiasun eroa keskenään, ja sitten meillä on äärimmäisen vaikeita tapauksia. Nyt tämmöistä niin sanottua kaikille suunnattua universaalia ennaltaehkäisyä, meillä on ollut hyvin paljon erilaisia hankkeita, ja itse asiassa varsin mittavaa rahoitusta viimeisen 20 vuoden aikana tänne vasempaan laitaan. Siellä on erilaisia ohjelmia, ja paljon, jotka on saanut rahoitusta. Mutta sitten meillä on varsin vähän tähän alueelle, kun ruvetaan oireilemaan ja kun puhutaan siitä, että joku nuori täyttää jonkun häiriön kriteerit. Sinne on todella vaikea ollut saada ohjattua minkäänlaista rahoitusta, ja me ollaan jouduttu esimerkiksi toistuvasti pettymään hakiessamme tällaista rahoitusta. Tällaista ohjausta me tarvittaisiin niin ikään, että niin kun kuka nuori ohjataan mihinkä interventioon ja että mitä interventiota missäkin, niin tämä tarvitsisi aika lailla sellaista strategista ohjausta, joka ottaa huomioon sen, mitä oikeasti tiedetään tieteellisen tiedon pohjalta, mikä on vaikuttavaa kenellekin, missä ryhmässä, miten toteutettuna ja sitten, että mitä voidaan suomalaiseen systeemiin istuttaa minnekin uskottavasti. Tämä IPC-hanke nyt on yritys jollakin tavalla vastata näihin. Tämä ei ole tietenkään aktuaalinen, kuvataan ihan internetistä, mutta ajatellaan 13-vuotiaista nuorta tyttöä. Hän on kokenut masennuksen tunnetta, unettomuutta, mielenkiinnon menettämisen kokemusta, vetämättömyyttä, arvottomuuden tunnetta. Jos se on alle 2 viikkoa, se ei ole masennus. Sitten kun se menee yhdellä päivällä yli, niin se on lieväasteinen masennus. Tätä mä tarkoitan sillä, että nämä on niitä meidän asiakkaita. Tämä on se kohderyhmä, mihin muun muassa IPC-hoito kohdistuu. Mä oon ihan varma, että kouluissa ja lähipalveluissa kohdataan näitä nuoria ja runsain mitoin. Ongelma on, että siellä ei systemaattisesti arvioida, siellä ei anneta systemaattisia interventioita ja silloin me kohdistetaan ja ehkä käytetään meidän resursseja tehottomasti. Haluaisin näyttää myös tämän kuvan, joka liittyy ehkä parhaalla mahdollisella metodologialla tehtyyn niin kuin tieteellisiin katsauksiin prevention vaikuttavuudesta nuorten masennuksessa. Sininen palkki kuvaa ennaltaehkäisyn vaikuttavuutta. Siis tämä on tämmöinen Cochrane katsaus parin vuoden takaa, jossa on 83 tutkimusta. Sininen palkki kuvaa, että miten tällainen yleinen ennaltaehkäisy, minkälaisia vaikutuksia masennusoireisiin siihen saadaan. Me nähdään intervention jälkeen tämmöinen vaikutuksen suuruus 0,1, joka on aika pieni. Ja sitten se niinku vähenee ja vuoden jälkeen se häipyy olemattomiin. Kohdistettu preventio on jonkin verran tehokkaampaa. Ja sen teho säilyy jonkin verran pidempää. Tutkimus näyttäisi viittaavan siihen, että tämmöinen universaali preventio ei ole kovin tehokasta nuorten masennusoireisiin. Meidän täytyisi tarketoida se ryhmä jo oireileviin. Tässä IPC-projektissa otettiin integratiivisesti koulun eri ammattiryhmät ja Espoosta koko yläkoulut, erikoissairaanhoito, työnohjas. Annettiin erikoissairaanhoidosta aika isokin tämmöinen mittarointipaketti, että hoitakaa, mitatkaa toiminnan tuloksellisuutta systemaattisesti erilaisilla mittareilla. Randomisoitiin
koulut antamaan IPC:tä tai tällaista tukea, joka oli mittaroivaa, seuraavaa ja kohdennettua. Ja tässä ne tulokset, että tuo ylemmäinen kuva on työntekijän arvio ja alimmainen nuoren oma arvio. Nämä noin niin kuin tiivistettynä, niin näillä nuorilla oli joko lievä tai keskivaikea masennustila, ja tätä kyettiin kouluissa sitten hoitamaan, ja kaikki ammattikunnat siis sai hyvää tulosta. Tulos oli kliinisesti vaikuttava, tuossa nähdään noin viimeiset on vielä 6 kuukauden seurannassa. Nämä oli kaiken kaikkiaan hyvät. Nämä niin kuin IPC-ryhmän nuoret oli vähän vaikeampia, ja niillä oli enemmän ahdistusoireita, mutta myöskin tällaisessa hyvin monitoroivassa ja mittaroivassa niin kuin, hoitootteessa tehtiin hyvää tulosta, ja vain 8% ikään kuin ohjautui enää erikoissairaanhoitoon. Nuorien oma kokemus oli se, että tämä soveltui heille ja samoin työntekijöihin. No, täytyy käydä melko paljon keskustelua koulun kanssa, ennen kuin me tiedetään, mikä sinne sopii. Siellä tarvitaan jatkuvaa ohjausta, ja jos siellä on johdon tuki, niin kuin Espoossa on ollut, niin tällä toiminnalla on silloin jatkuvuutta. Mutta meidän täytyy tunnistaa nämä relevantit ryhmät, antaa vaikuttavuustiedon ohjata, ei tehdä päällekkäin useita interventioita, ja tämä olisi semmoista, mitä OT-keskus voisi tehdä. Tästä voidaan tehdä hyvin yksinkertaisia kustannuslaskelmia, joka osoittaa, että niin kuin pelkästään tällaisella työllä työllistettäisiin muutama ihminen tekemään tätä sillä säästöllä, mitä saadaan tästä, että vain 8% tulee erikoissairaanhoitoon. Se maksaa itse itsensä takaisin saman tien. Ja tämä on niin kuin sitä toimintaa, mitä niin kuin OT-keskukset voivat parhaimmillaan ohjata. Tämä on mun viimeinen slaidi. Tässä vaan niin kuin kysyttiin meidän hankkeen aikana espoolaisnuorilta, että mitä he itse ajattelevat mielenterveysinterventioista. Heidän toiveensa oli siis noin 1000 nuorta vastasi vähän reilu. Että niin kuin kaikkein eniten, mitä he ajattelivat, että mikä se paikka on, mistä he toivoisivat interventioita, olisi koulu. Eli tässä ehkä nyt sit voitiin myöskin vastata joltain osin näihin niin kuin nuorten toiveisiin. Kiitos. Kiitoksia. Niin. Ja toinen sitten tämmöinen lyhyt tietoisku. Te tiedätte, mistä nämä puhujat löytyy. Teillä on varmasti kysymyksiä, mutta tietoisku. Lastensuojelusta Laura Yliruka, joka on pääkaupunkiseudun sosiaalialan osaamiskeskuksesta. Tervetuloa. Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Ollaan tosiaan ollut yhdessä tässä osaamistukikeskusten valmistelussa ja kerron nyt sosiaalihuollon näkökulmaa. Yhdessä olemme tätä tehneet, mutta tässä on osaamistukikeskuksen kuva. Jos ette ole vielä kaikki sitä nähneet, niin puhun tänään siitä, että minkälaisia tutkimustarpeita on lastensuojelun näkökulmasta noussut tähän osaamistukikeskusten toimintaan. Me tehtiin tällainen valtakunnallinen kysely sosiaalityöntekijöille, jotka työskentelevät lasten, perheiden ja nuorten kanssa. Ja 271 työntekijää vastasi tähän kyselyyn ja haluttiin kysyä juuri sitä, että miten sosiaalityöntekijät hahmottaa tämän, että mikä on vaativaa ja kompleksista, hankalaa siellä sosiaalityön näkökulmasta. Ja tämän kyselyn tulokset on raportoitu tämmöisessä raportissa, kun monimutkaista erityistä osaamista edellyttävät asiakastilanteet sosiaalityössä löytyy julkarista. Siinä oli tämmöinen viitekehys käytössä, että voidaan ajatella, että jos työ on helppoa, niin se on vähän niin kuin kakun leipomista. Jos se on vaikeaa, niin se voi vertautua sydänleikkaukseen tai raketin lennättämiseen kuuhun. Monimutkainen, sekava, kompleksinen on sitä, kun kasvatamme lapsia. Jonkun kohdalla lapsen kasvatus onnistuu hyvin ja toinen lapsi vaatiikin aika erilaisia kasvatusotteita. Ei voida ihan tietää lopputulosta.
Ja tähän kategoriaan kuuluu tämmöiset ilkeät ongelmat, eli sellaiset ongelmat, mihin tarvitaan sitä monialaista yhteistyötä ja johon ei ole sellaista selkeää ratkaisua. Kompleksisuusteorioiden mukaan nämä ilkeät ongelmat vaativat ennen kaikkea yhteistä oppimisprosessia. Meillä oli tässä tämän julkaisun viitekehyksenä tämä jäsennys, ja kun tätä julkaisua lähdettiin rakentamaan, jotta saataisimme ymmärrys siitä, että mihin näitä osaamis- ja tukikeskuksia tarvitaan, niin nähtiin, että on niin kuin sosiaalihuollon tai terveydenhuollon keskittämisasetuksessa määriteltyä näitä selkeän ja vaativia tilanteita, eli tuota oikeaa alaosaa, ja sitten toisaalta on tällaista monialaista yhteistyötä vaativaa kompleksista aluetta, ja se on sitä integratiivisen yhteisen työn aluetta, mitä haluttiin tälläkin kyselyllä sitten kirkastaa. Tuloksena tästä kyselystä saatiin tämmöistä 4 osa-aluetta, että mitkä tekee sosiaalityöntekijöiden näkemyksen mukaan tilanteesta kompleksissa ja monimutkaisia, ja sielläpä ei tullutkaan vastaan välttämättä aina se asiakkaiden tilanne ja ne haasteet ja vaatimukset, vaan suurin tekijäjoukko olikin organisaatio- ja palvelujärjestelmän toimintaan liittyvät syyt. Eli siellä oikeastaan juuri tämä haaste siitä, että miten tätä monialaista yhteistyötä tehdään. Siellä nousi esille kysymyksiä siitä, että kuka kantaa vastuun. Miten me ylipäätään hahmotetaan tämä perheen tilanne? Juuri se, että katsotaan vähän niin kuin ammattikuntien eri vinkkelistä samaa tilannetta, niin se tilanne saattaa näyttäytyä hyvinkin erilaiselta. Kuka maksaa laskun ja niin edespäin. Sitten löytyy haasteita siitä, että miten sosiaalityöntekijöiden oma työ organisoituu, eli onko tarpeeksi ihmisiä töissä ja pystytäänkö käyttämään siihen oman työn jäsentämiseen tarpeeksi aikaa. 4. tekijänä löytyi tämä yhteistyö asiakkaiden kanssa, eli tietysti lähtökohtaisesti lastensuojeluun usein tullaan silloin siinä tilanteessa, kun se yhteistyö ei ole sujuvaa. No sitten se ensimmäinen kohta, eli nämä asiakkaan tilanteeseen liittyvät tekijät, niin siellä oli 5 luokkaa. Eli niistä kaikista kävi esille se, että ne on hyvin niin kuin yhteenkietoutuneita ongelmavyyhtejä. Usein lapsella on jotakin pulmaa, vanhemmilla on jotakin pulmaa, voi olla monenlaista lapsen pulmaa ja sitten sisaruksilla myös pulmia. Ihan isona erityisryhmänä löytyy nämä huolto- ja tapaamisriidat. Esimerkkinä tässä moniongelmainen nuori, joka ei pärjää sijaishuoltopaikassaan, vanhemmat eivät lähde yhteistyöhön ja sijaishuoltopaikkaan neuvotan. Lapsella paljon monenlaisia ongelmia, päihteiden käyttöä ja sitten ei oikein toi psykiatrinen hoito lähde käyntiin. No, näidenkin keissien kautta ja muuten on löydetty juuri OT-asiakkuuden ryhmäksi tällainen päihderiippuvaiset lapset ja nuoret. Mutta että se, mitä me sitten pohdittiin, että kun tämän tyyppisiä kompleksisia keissejä tuli esille tämän kyselyn kautta, niin mietittiin, että no minkälaisia tiedontuotannon ja tutkimuksen tarpeita tätä kautta syntyy. Ja tässä Klaus Ranta äsken kertoi hyvin näistä näyttöön perustuvista käytännöistä. Ne on ehkä siinä kohtaa, kun pystytään juuri määrittelemään selkeä tarve, eli masentuneet nuoret koulussa. Silloin on OT-keskuksella tärkeä rooli ottaa ne käyttöön ja levittää niitä ja katsoa niiden seurauksia. Mutta sitten tämä toinen tärkeä tehtävä OT-keskuksille on juuri rakentaa yhteisiä oppimisprosesseja ja tiedontuotantoa näihin kompleksisiin keisseihin liittyen. Ja siinä voi käyttää monenlaisia tutkimuksellisia apuvälineitä. Ja tässä ehkä summeeraten
sitten näitä tutkimustarpeita. Eli toki tarvitsemme näitä näyttöön perustuvia käytäntöjä, mutta myös sitten niiden sopeuttamista suomalaisiin olosuhteisiin. Eli silloin kun on kyse tämmöistä psykososiaalisista menetelmistä, vaikka vaativat eroriidat ja siihen liittyvä No Kids in the Middle -menetelmä, niin silloin tarvitaan tutkimusta, että miten se saadaan suomalaiseen kontekstiin sopivaksi. Sitten me tarvitaan juuri tällaista yhteisiä oppimisprosesseja näihin kompleksisiin keisseihin liittyen. Siinä voidaan käyttää vaikka tapaustutkimusta ja tämmöistä analyyttistä yleistämistä. Tarvitaan juuri tätä, että katsotaan sinne perustasolle saakka, miten nämä palvelupolut tulisi rakentua tutkimusperusteisesti. Me paikannettiin tässä julkaisussa tämmöinen niin kuin VIP-nuorten ryhmä, eli tämmöiset nuoret, joilla edelleen jälkihuollonkin jälkeen on masennus- ja päihdeongelmia. Millä tavalla heidän kanssa työskellään niin, että sitten kun he omia lapsia saavat, niin heidän niin kuin lähtökohtatilanteensa uusina vanhempina olisi vahvempi. Eli minkälainen palvelumalli voitaisiin siihen rakentaa. Sitten ollaan tunnistettu tällaisia ilmiöitä, jotka on vähän niin kuin uusia tai jäsentymättömiä, tai meillä ei ole vielä ihan olemassa olevia tutkimusperusteisia käytäntöjä. Eli esimerkiksi juuri tämä vaativa eroauttaminen vaatii tällaista monialaista tutkimusta, että se on aika eri kysymys katsoa sitä juridisena kysymyksenä tai sitten lapsen niin kuin traumatisoitumisen näkökulmasta tai miten yhteisvanhemmointia voitaisiin vahvistaa. Ja kuten tuossa esille tuli, monet kompleksisuuden taustalla olevat kysymykset liittyvät tähän palvelujärjestelmän toimimattomuuteen, niin sitä kautta myös OT:n olisi tosi tärkeää tehdä tällaista palvelujärjestelmän toimivuuteen liittyvää tutkimusta. Mä hyppään tästä, kun aika oli vähissä, niin ihan viimeiseksi oikeastaan sen, että tässä tuli tosi upeasti esille tämä just tämä kokemusasiantuntijoiden ääni, ja me ajatellaan niin, että vaikka olisi miten vaativasta niin kuin asiakasryhmästä tai tilanteesta kyse, niin siinä tarvitaan sitä yhdessä asioiden käsittelemistä ja tekemistä. Ja haluan nostaa juuri tämän THL:n ja osaamiskeskusten ja LAPE-hankkeiden yhteisessä prosessissa tehdyn yhteiskehittämisen mallinnuksen LAPE-hankkeen aikana, jossa on hienosti otettu haltuun lastensuojelun tärkeitä teemoja ja rakennettu tälleen lasten ja nuorten kokemukseen, tutkimukseen, eri ammattilaisten vahvaan näkemykseen perustuvia toimintamalleja. Ja tässä on lopuksi tämmöinen luovempi sudenkorennon kuva siitä, että nämä OT-keskukset olisi todella tärkeä niin kuin rakentaa toimintansa niin, että ne toimii tiiviissä yhteistyössä erityistason ja perustason kanssa. Ja että yliopistot on siellä vahvasti mukana tekemässä tutkimuskatsauksia, ja meillä oli tämmöiset yhteiskehittämisen rakenneet, jolla me saadaan sitten myös juurrutettua näitä uusia toimintakäytäntöjä alueelle. Ja tuossa on muutama teema, mitä on ajateltu, millä voisi lähteä eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos, Laura.